kerran sitä käytiin. Äkkiä striimi kiinni. Tossa. Joo, niin mä arvattinkin. Että... Joo, kun mä sitä just meinasin, että niinku se, että sä sihtaat ja losautat sen, niin se nyt on se kaikista pienin. Mutta sitten, että kun sun tarvitsee liikuskella siellä ja varo olla niin vitu hiljaa ja niin edespäin, ettei hemmeti säikykkää eluka lähde pakkoon, mutta ne osuu iskällä olla senttää, että sillä oli kyttäyskoppi. Joo, ja siinäkin on tota, osa porukasta mettästää koiran kanssa. Niin tota, sitten kun se koira rupeaa ajamaan sitä, niin siinä erittyy kaikki stressihormonit ja kaiken muun vastaava, niin kuin testosteroni ja kaikki. Siinä kun se on paniikissa, se elukka juoksee pitkin mettään, niin se liha ilmeisesti maistuu vähän huonommalla. Sen jälkeen niin senkin takia hyvä tuo kyttäys. Joo, käy hyvin järkkää. Vähän, en mä nyt tiedä, onko se humaanimpaa siinä kohtaa, kun sä ammut jotakin, mutta ainakin tulee nopeasti se loppu, eikä joku hemmetin pieni tai mäyräkoira juoksuta sua monta kilometriä mettässä. Joo. Niin aina lämmöllä muistelen sitä tarinaa, kun kaveri kertoi, kun se oli armeijasta, mikä tää Niinisellä tykistö, se oli silloin vielä se rovalleiri. Niin. Ja oli sit tykistöllä ammuttu ja mentiin kattoo, että mitä jälkeä siellä on, niin siellä vaan jotain peurapäitä niinku roikkuu jossakin kuusissa. Kunnon meihinkin, kunnon mettästys saakeli. Kyllä, kyllä. Koko lauma samalla kertaa. Yhdellä naatilla sakko lauma. Mitä jotkut käy mettästä, jos kivääri kanssa saa ehkä yhdäkin peura tai hirve vuodessa. Oi voi. Kunnon tykistä yksitys yhdellä. Keskitys. Hyvin tulee. Siinä sai yhden vuoden peurat sillä jo kerralla. Joo, mut mahtaako se... Srapnellisit ja vähän niinku myrkyttää sitä. Se on valmiiksi vaan paloteltuu. Niin. Jollet sä nyt jotain jauhelihaa siitä tee, niin en mä käynyt kyllä ihan heti ensimmäiseksi tykin lämmitisellä. Mä veikkaan, ettei siitä kyllä mitään käytetty siitä peurasta sitten. Mä tiedän, kun siitä varmaan sarvesta otettiin talteen. Niin, no se on. Tai annettiin niinku sillä omistajalla, kenellä peuroin nyt sattukaan olla tai poroin. Ai onks ne poroja? Rova, voi vittu poroja, ai saatana. Kuinkahan paljon ne joutuu maksaa se niinku toi? Kyllä niistä vissiin ihan hyvä summa joutuu sit puolustusvoimat maksaa. Tai jos on käynyt tommonen accidentti. Jep. Mut sit toisaalta, että jos ne menee niinku sillä alueella, mikä on jo entuovittu, että se on niinku armeija käytös, niin en mä tiedä mikä siinä sit on politiikka, onks se vaan sit voi. Mitä toi, no siis no, sä rupeat varmaan selostaa sitten lähempänä miten nää kaikki meinaa, onks toi antitankki nyt vaan, että sulla on joku tikku selässä vai? Joo, ja sitten teillä on vielä autois kyllä erikseen niinku lisää noita, ne on vaan kevyt kertasinkoin. Okei. Okay. Et ei oo sinänsä niinku mitään merkitystä, että ottaako meinaa tankin. Rifleman, jolla on valmiiksi kertasinko. Niin. Hetkonen, ei Chrisley ole vielä STL:llä? Joo, Chrisley on tuolla pelissä, mutta se ei ole vielä tullut tähän messuun. No, ei tullut hengailemaan, koettanut sitä vähän tunnelmaa. Ja vitsi, mä katsoin. Tää on hyvillä messuilla. Se eilinen sessio, jos jaksaisi, niin sit varmaan saisi ihan nätin 10 minuutin videon kasaan. Kyllä mäkin uskoisin. Miks tällainen? Se jo pelkkä siinä alussa, kun Chrisley kommentoi, että tuolla olisi toi sairaala, niin siihen voisi pommittaa ja miten se ilta lopulta päättyykään. Yksikään ei osunut kyllä sairaalaan. No ei, se onkin se, ehkä sitten se ironia tai joku silloin. Saitteko tämä muittua niitä lapsia sieltä? Ei saatu. Mitä ihmettä? No niin, se tulee aksukin. Sen olisi voinut kyllä klipata. Forward Observer, mitä ihmettä? Onko se ensimmäinen, joka on muita? Se on se tulejohtaja. Niin, tulejohtaja. Mä en muistanut, mikä se hieno nimitys on. Vaan heiti, mikä mieleen tuli. Toimitusjohtaja, eikö siis tulejohtaja? TJ-asemi. Mulle jotenkin tuli mieleen sitä kupaparatsi. Mikä meni ottaa vähän filmiä siitä, kun sieltä tulee kenttän tulitys. Ei se, tykistön tulitystä.
Niin mikä siinä on sit niinku vika niitä tykistöjä kanssa, että jos ne tyyliin puolikilla saa meidän huti? Laskuvirheitä varmaan. Näin siinä on muita. Se paikka, missä ne tykit oli, niin aika paska. Jos ne ei ole tasasella tai on pikkasenkin vinossa, niin kyllä sekin vaikuttaa sitten. Ja sitten tietty tuule. Oliko niissä niin paljon hajointaa, tai siis hajointaa eläinkään? No mä ymmärrän, että ne rakettilavetit, en ihmettele, jos ne levii, mutta... Mut nekin meni sillai tasaisesti poispäin siltä sairaalasta, eikä sillai sairaalan ympärille. Se on kyllä totta. Se vain ehkä tulee johtaja tietää, mikä meni vinoon. Päävaraus. Hetkona, onko näille Marksmaneilläkin jotain muitakin kuin M-kuitta töistä? Niillä on M21. No, kun mä mietin vaan, kun luin jotenkin, että niillä ei ole mitään muita aseistusta, mutta no, it seems... M16, ne on niinku pääasiassa vaan. It seems I was wrong. Grenadieri anti-tankki on ihan lock-innottu. The Forward Observer on kyllä jotenkin niin hieno nimi. Kaiken aikaa olisin kuvitella, että sen sekaakaan mitään. Eikö tule johtaja ole se eka, joka ammutaan? Se voi olla muuta. Ainakin kannattaisi tähdätä. Ainakin, no tää nyt tietysti oli silloin, mikä talvisodan aikaa, mutta se, mikä tulee johtajan keskimääräinen eli ikä oli kuin 20 sekuntia. Just. Ammutti sieltä ekana pois. Sitten se vaan nousee joku toinen. Mitäs veikkaatte, jääkö team leaderi vai medikki viimeiseksi rooliksi, mitä otetaan? Team leader. Team leader todennäköisesti. Jää viimeiseksi. Ei sit joku yllätä. Millä rooli? Kuin mahtoo Aksu vaihtaa tuo useeriin, kun... Tai profiiliin. Kun se, että aiemmin joinas ja siihen tuli saman tien disconnect ja... Nyt se tulee sitten ihan toisen nimellä. Hacks. NS, väärä profiili. Eikö ole mielenkiintoista tuommoinen nimenvaihto? Nyt ihan sekaisin menee, että kuka on. Aksu. Sä oot vieraanvalla vihollinen tuommoiselle nimelle. Ongelma on siinä, että se ei ollut isolla se nimi aiemmin, ja sitten mä koitin vaihtaa se isoksi, mutta se ei halunnut vaihtaa sitä. Tai siis, niin. Se piti pistää piste väliin. Joo, se varmaan johtuu siitä, että käytetään Windowsia. Ei se liity Windowsiin. Ei se varmaan, taitaa olla kyllä ihan pohemia. Niin. Niin, mutta kun Windowsissa on silleen, että sä et voi niinku vaihtaa kapitalisaatio ilman, että sä pistät jonkun merkin sinne johonkin ja tallennat sillä uudella nimellä ja sit poistat se, minkä merkin ja vaihdat se kapitalisaatio. No, Windowsista ei ole, mutta peliohjelmoista sun nikki on vittu string, ja ei sillä pitäisi olla mitään väliä, mitä merkkejä sä tunget sinne. Nimenomaan, mutta se, niin, en tiedä sitten, että mahtaako se niinku savetta nyt jokaisen profiilin erikseen. Linux-mies hiljaa siellä takarivissä, että... En oo. Mitä, etkö sinä ole vielä kuullut vapahtajastamme Unixista, Etsli? No, Windows on ihan pätevä käyttöjärjestelmä vuonna 2020. Sillä voi edes koodata. Hyvin mä koodaan. Sitten se voi jättää vain erroria, mutta ei se haittaa. Positiivisen. Sitä varten on Stack Overflow, jos se hakee. Mitä? Errorit on positiivisia asioita, että pääsee valittamaan. Se on aika lailla samalla lailla, että kun joku sysadmini toivoo, että toisaalta toivoo, että antivirus ei löytäisi mitään, mutta toisaalta toivoo, että löytäisi se, tietää, että se toimii. Niin samalla lailla koodaaja, että jos se pellaa yhdellä kerralla tai niin kuin saman tein, niin se on epäilyttävää, mutta sitten kun tulee errori eka kerralla, niin sitten tietää, että no sitten tarvitsee vähän parantaa.
Ei, mutta eikö se ole hyvä, jos se toimii ekalla kerralla, sit sä laitat sen pakettia ja voit aina sanoa, että kyllä se ainakin mulla toimii. No se harvemmin menee noin, että vaikka se pelaa. Niin, mutta se ei ole enää sun käsissä siinä niin. Kohtaa. Tai siis se on se, joka joutuu korjaamaan sen järjestelmään. Että jos sä sen koodasit ja ei ole ketään muut. Ei ole muuta, kun mä sanoin, että tässä ei ole mitään fancy teknologiaa, niin tosiaan team leaderilla ainoastaan sitten radio käytettävissä, että kaikki muut joutuu vetämään niin kuin puheen etäisyydellä, että suunnitelkaa hyvin. Kenen se käyttää sitä radiota, kysymys? Siis jumalauta, Yhdysvaltain armeija on toisen maailmansodan ajoista lähtien käyttänyt niin kuin käsiradioita, sillä mitä helvettiä nyt. Niin kuin. Ei, pitää vähän jekuttaa välillä. Kyllä mä suostun tähän, mutta tämä ei niin kuin nyt käynyt mun jälkeen. Mutta herra pelinjohtaja, historian mukaan. Niin joo. Tämä on alternatiiva historisaatio. Historiallisesti. Mutta mä en vieläkään sanonut ihan hyvää vastausta, että mihin se kenelle se kommunikoi radioilla. High Commandilla. Ah, okei. Jos on jotain semmoista. Tai jos High Commandilta tulee jotain muuta käskyä. Joo, eli viisi minuuttia. High Command, saako uudet miehet? Minä voin nähtyä persistä. Fair enough. Niin, tai squad lead on just siellä paikan päällä, ja sitten loppuskuadisto, jossa, että niin missä vitus. Niin sitten joutui High Commandil soittaa, että viittiks vähän lähettää ne tän päin tai jotain. Mutta ei High Commandilla yhtään enempää tietoa siitä, että missä sitten muut menee. Niin. Ihan vielä ei olla kunnon satelliittiaikakaudessa. Mutta eikö sen radion puuttumisen olisi ollut tyylikkeämpää, vai sanoa, että ne häiritsee radiotoimintaa? Joo, siis toi team leaderillä on ainoastaan niinku High Commandia mahdollista ottaa yhteyttä. Muilla on vaan sit se pikkukenttäradio. No niin, nyt se kuulostaa jo vähän järkevämmältä, kun mä... Tääkin on vaihtoehdollinen. User entered your channel. Tai jossain kohtaa sit voisi jonkun semmoitteen missioni tehdä, missä on just jotain haaksirikkoutumismeininkiä tai sillä lailla, että lääni ei mennyt ihan putkeen, niin sitä on niinku ihan maallisissa kiäreissä. Mä hyväksyn ton, jos sä käyt lataa workshopista Improved Melee Combat ja annat meille jotkut keihät. Tässä pelissä melee-kombatti. Siis ei se pointti ole siinä, että onko se hyvä vai huono, vaan siinä, että me tehdään se. Joo, kun mäkin sitä tismasin, kun mä kattelin sieltä niitä melee-aseita, niin se oli ihan kummallista. Ei se niinku mahdoton tullut, mutta vertaa jo johonkin näihin aiempiin peleihin, niin oli se paljon parempaa. Saat multa bonuspisteen, jos niillä melee siellä voi tähdätä. Haluan mun M6 tosta pistimeen. Mä voin mennä tökkimään puskia. Kauheesti niinku vaatimuksia. Joo, se no, olisikin hyökkää silleen, että bayonets attached. Kaivon tässä näppu rifle-granaatteja. Eiku hetkinen, eikö se ole vähän liian vanha? Joo. Missä on mun muiskotti? Pähkinä. Se on siellä jossain. Eikö mitä, 100 vuotta taaksepäin. Onks tää joku alternatiivinen? Siis joku ehotti sitä Napoleon period ihme modia, mä oon vaan silleen Joo, Pepe heitti sen ihan vaan jokeilla, et Yks kirotaan sitä, kun ei osata mihinkään, kun ne eiks mennä tukkoa Napoleon sotaan? Niin, just niin satana kivääreillä, kun hyvä, kun niillä osuu ladon seinää. Kyllä niillä osuu sitten, kun niillä on ampunut pari kertaa, mutta pitäisi olla se kunnon rivisto, missä ampuu. Tosiaan, hei, valitkaas rooleja sitten. Joku, onko sua muuten... Observeri. Mä nyt varmista, että kukaan muu haluaa mennä siihen slottiin, et... Mä oon 95% varma, että kukaan muu ei siihen halua, mutta no, siis mistä ikinä tiedä. Ei mä varmaan mitään sitä vastaan, mutta kyllä mä tiedän, että sä mielemmin sinne menet. Joo, en mä ainakaan mene forward observeriksi. En mä halua mennä siihen, mulla vaan katsoa, kun muu menee, että mä voin nauraa niillä. Et mä oon silleen, hähä, sä teet kaiken väärin. Et sä team lead, mä en tule jo.
Joo, pistäkää tikkuja Grizzly, minkä laitatte, niin mä otan sitten. Se voisi olla ihan mielenkiintoista harjoitella, niin... Joutuu kouluttaa siihen tietysti samalla. No niin, sehän kuulostaa vieläkin mielenkiintoisemmalta. Se ei voi kuin päättyä hyvin. Juku. Herra. Onks vaan etaa tälle missä vai mä ajastan mun saunaa? 2 tuntia varmaan suurin piirtein. Siihen olisi hyvä varautua. Okei, mä käyn kääntää nuppia. Mä otan eniten sähkösaunaan vaan 4 tuntia, et sit kun musta tuntuu siltä, se on ainakin lämmin. Ja sitten kun mä menen sinne saunaan, mä vapauttaan, mä sammutan sen. Niin, se. Tää on kyllä hyvä silleen, että... Mulla on vähän 50. Onneksi asutaan niinku tämmöisessä kehitysvaltiossa. Voi vaan lyödä 3 tuntia etupeltoon sähkösaunan hyrräämään sinne tyhjänä. Joo joo. Ei se vie sähkökuva siinä, kun se lämpee, mutta kun se on lämmin, niin ei se sitten enää kuluta. Ainakin silleen mun isoveli sanoo. Ja minähän luotan isoveljeni sanaan. Niin ei se kai silloin kulut, kun se on lämmennyt, mutta sitten kun se jähtyy, niin se tarvitsee uusiksi lämmet. Ei meillä ole kumminkään mitään kunnon snipperaista. Niin, eli pro gamer move pitää sauna aina päällä. Tikkuu. Aina ei voi olla sitä vuoden 2000 M249. No, mä en halunnut mieluummin vaikka jonkun Leenfieldin. Eikö niitä vielä käytetty siinä, Leenfield? Mä veikkaan, että niillä on varmaan Mia. Ei, hetkonen. Olihan niillä joku uudempikin malli jo tehty tarkkuiskiväristä. Varmaan vittu. Google osaa tähän vastata. On nyt varmaan Springfieldi ollu. Eli kaikki ollaan tehneet päätöksensä. No, mä oon tehnyt päätöstä, mutta siinä menisi liikaa aikaa, että ehkä mä en vieti sitä enempää. Well, yeah. Saanko tehdä huonon kysymyksen, että onko toka antitankki tarpeeksi olennaista? Siis antitankit oli vaan sillä, että niillä on valmiina, mutta teillä on siitä autois vielä, antitankit, kertakessit. Tuolla on ollut 70-luvulla tuon M21. Fair enough. Olin juuri vaihtamassa tähän, koska musta tuntuu, että se kivääri kumminkaan ole mitään erikoisempaa verrattuna. Pöpöllöpä, sä oot nyt marksman ja nautit siitä. Se on ammattivalintoja. Tää oli se urapäivä. Sulle lyötiin tää lappukoulu. Joo, no ei. Haaveet kaatuu oli tänään. Susta tuli niin tarkkaampi. Haaveet kaatuu. Eiköhän se parempi näin, ei tarvitse miettiä. Joo. Well, at least I know what I'll be doing. Mä en kyllä tää artillery range tablea varmaan tarvii. Tää alkaa hyvä olla. Tässä on näköjään kiikari, että ehkä mä ihan tyytyväinen asiaan. Mä tarviin pidemmän ratkan radion, että se artillumori toimii. 3-4-3 ei riitä. Mä tarviin vähintään 5-1. Teus! Miksi mulla on night vision, niin mä oon ihan hyi. Joo, night vision ei. Teus, mä tarviin 1-5-2. Joo. Wait a minute, 15... Anna mennä. Mä en oo authorized as artillery use. 16 torniketti, vittu. Kyllä sä tarvit niin monta. Jumalaut, kun mä pystyn 8. Tai no, jos lasketaan mut ite, niin sit 3. It's gonna be a long way to the... Jopa... Sanokaa johdolle, että olen vessassa, eli hakemassa kahvia. Niin, ammutas mä niinku teitä vai onko mulla joku oma tykistö, mitä mä ammutan? Ammuks mä teitä, mitä? Joku oli väliin. Siis tähtää meihin. Jaso. Joo, tosiaan night visionit vittu, jos ei ole, joo. Niitä ei pitänyt sitten olla, mä en tiedä vittua tapahtunut. Sitten vittuu myöskin. Miksei, pitäisikö mulla olla tuolla jotain tuolla artillerikomputterissa? Jotain tykistöä tai? Voitko nyt mennä maahan, saatana? Meillä on siis, tossa on tykistöjunitteja tuolla. Joo, mut kun mulla ei oo, mä en oo authorized.
Venäs hetki, mun pitää laittaa sulla se set variable. Joo. Tuosta. Laitin vain radion. Ei. Miks mä numetin köypeltäitä? Meinaatko me ottaa vankejakin? Vai sitten. Otetaanko me orjia? Siis Cable Tie on kanssa sen takia hyvä, että jos tota, kaveri on tauolla ja pitäisi tehdä jotain, niin saadaan otettua se, tota, esimerkiksi nyt Etski tuosta vangiksi ja saadaan vietyä se vaikka Jeppi. Saadaanko me Etski vangiksi? Ei näin enää, kun se rupesi tota, pyörimään. Mites tässä. Täällä ei ole iskuroja? Sikäli kun mä tiedän, niin täytyy pistää pyssy pois ja sitten self-interactionissa surrender, niin sit voi pistää toisen pakettiin. No nyt alkaa olemaan parempi. Ei kyllä näytä hyvältä. Näköjään ei kyllä voi ottaa vahinkoon kaksi pandake. Katso, että kai mä heitän tän repun kumminkin tänne kulkuneuvoon. No. Onneksi mä katsoin ne roolit läpi silloin ennen kuin... Meillä on aika miksedin näköinen tää pandake-valikoima. Eikö nyt ole saanut yhtä kappaletta? Siis samaa tyyppiä. Joo, mä katsoin itekin. Siinä on siis niin mennyt siis, onks ne fucked up ne teidän loadoutit siellä? Varmaan. Siis no, mulla on se night visioni ja kaksi pandagea. Eikö siinä ole teillä niinku noissa niinku haalareissa periaatteessa noi pandageet ja night visionit? Jatkonen, täällä on laitettu night visionit kiinni jo. Niin se on varmaan tota, siinä niinku mennyt, et voi. Se automaattisesti se peli spawnaa sinne niitä tota. Et on vaan, ei ole vaan huomannut katsoa haalareihin, että mitä siellä löytyy. Kyllä mulla niinku repussa kautta tota vestissä on sitten tavaraa kunnolla. Joo, sama juttu, että mä oon medikki ja mulla on muuten kyllä... Tosti tosta noi radio itsellesi. Noin. Joo, mulla on medikkinä kyllä muuten kaikki ihan, mutta mulla on täällä liiveissä yksi basic bandage ja yksi backin bandage. Muuten ei kyllä näy mitään vikkoa. No sitten mäkin vähän meinasin, että täällä on backinkin ja basicin ylimääräisenä. Eiku niin joo, kun noit tulee tosta unitista niinku automaattisesti. Joo. Varmaan. Kuitikulla tommonen lukki, oliks säkin siellä niinku? Joo. Joo, mullakin oli. Voiks sä antaa sille jonkun mulla hatun, kun toi näyttää aika paskalta? Mulla on aika monta näitä lakkeja. Joo, pistä kypärä. Häh, hei. Hyppäävä päähän. Lakki. Ei. Toi on paskan näköinen. Lakki. Päästä. Ei, lakki pysyy päässä. Lakki. Päähän. Ihan off duty nää. Nyt mun pitäis... Lakki päähän. Nyt vittu ei kuulu kaksi. Ei, lakki päähän. Okei, okay, joo, menee lakki päähän. Mä luulen, että tää oli jotain leikkiä, mutta... Toi ei, lakki johtaa sähköä. Lakkypärä. Kypärä maahan, lakki... Päätäs nyt. Päätäs nyt, että käytetäänkö me lakkia vai kypärää? Siis kypärät. Okay. Mä ajattelin kans. Mä pelästyin tuolta. Hei, niinku mä uhosin, niin teidän seuksenne on hieman... Ei, miksi se... At the moment. Miksi se... Kännissä vai? 15 minuuttia, niin tulee salamasta vaan koko... Missä oli rauttis? Ammu kerran huuti, no niin, you had your chance. Sitten vaan katsoa, kun jossain puolen kilsan pääs mun niskaan tippuu salama. Rauttis, haluatko lääkintäaineita? Mitä? Morfiinia ja efrifiinia. No tarttee sunkin niitä kärrät. Mä preparaisin, että mä en kärrää niitä. Niin. Kun vähän harkkurempi. Pitäisikö mun pitää noi tykit yhdessä vai... Sama. Hyvällä ryhmässä vai eri ryhmissä? Rauttis punaiseen, grizzly siniseen, tikku keltaiseen ja vielä suus. Mulla ei oo neuvita. Mä... Ei mullakaan uita, mä en... Näin ihan liikaa. Mutta mä voin olla sininen noin. Ei, no en, siis mitä vittua, me ette sinne kuitenkin, vaikka teille ei suuita. En mä mennään. Jostain syystä pääse tämän tiimeihin. Oot, sä oot jo. Aijaa. Pitää vaihtaa vaveri. Mutta onko noi tykistet tarkoituksella? Mihin väliin? Unitti noista F1-9 ja sitten painat 9, niin että sä pystyt asain. Värit. Nyt tuli screenshot. Niin, mihin väriin mä menin? Sininen. Okei. Okay. Mut siis onko ne tykit tarkoituksella erikseen vai pitäisikö niitä olla samassa ryhmässä? Parempi jos ne on samassa ryhmässä sulle. No joo, se on ehkä vähän tehokkaampaa, mun ei tarvi vaihella niiden välillä.
Mä pistän ne samaa ryhmää. Joo. Sama vaan, se on vähän parempi. Vaikka niitä on vaan kaksi, mä voisin periaatteessa vaan sitten... Tää no en mä tiedä ihan sama. Opittu toi Regi Thompson jo. Artillery varmaan. Bandakkeleja. Mulla on kyllä itsellä ihan tarpeeksi. No niin, ja Aksukis vihreässä. Yes. Kuka vittu on Regi? Satana Resina. Älä näkää kiikareita. Ai niin, mulla kiikarit. Ah, joo, on, hyvä. Tosiaan, mulla oli näköjään nimeämättä toi machine gunneri. Jos joku haluu machine gunneri, niin toi tyyppi voi tosta kuolla. Ja kamat. Tyyppi voi tosta kuolla. No niin, kuka haluu olla machine gunneri? Kai mä oon, kun mä oon ylsä, tyhjä ihminen. No, sä oot normi, jappa. Kuka siis toi regio? Miks on meidän squadissa? Pottaja ei disapoitu siinä alussa, niin sen takia. Ei oo enää teidän ryhmässä. Nytkö joku on claimannut hänen masinkönnärinsä? Ja niin henkilö lihoi monta kiloa. No niin. Eli kaikilla on kitit persästä ja homma toimii. Mm-hmm. Millai näyttääks Grizzlyä? Toimii toi artillerisysti. Jotain testiammua. Joo. Joo, voi kerran ampua tähän päälle. Joo joo. Joo joo. Ei tähän päälle. Katsotaan kun ne piiput vaan nousee suoraan ylös, mutta joo, kyllä se näyttäisi toimivaa. No no, hyvä. All sprite ja sitten tossa tosiaan teillä noin kolme hummeria. Teillä käytös ja sitten jos te haluatte ottaa vielä niinku kevyempää mortaria, niin voitte ladata autoa kanssa. Tää ei näytä semmoset ryhmät, jotka murtaria tarvii. Meillä on sitä tykistöä. Ja niin paljon kuin haluu sitten sydämme kyllyydessä sitä laittaa. Et tarkoitus olisi tosiaan saada toi kammanpojat tuolta takas turvaan. Ollaanko me haadeksi? Joo, tää on Fob Haades. No niin. Avatkaa sitten vähän karttaa, niin käydään läpi. Elikkäs Gamma on tuolla jäänyt jumiin, tuli se ambussi, ne on ottanut paljon tappioa siellä. Ja Mortar-tulta tulee jostakin tältä alueelta, mikä tohon on merkitty. Meidän tehtävä sit paikantaa se ja eliminoida. Sen jälkeen poukata tonne Gammaa kattoo, mikä niiden vointi on. Jos siellä haavoittuneita, niin antakaa basic first aidia sinne ja kutsukaa medivakkii sit. Ja sen jälkeen te jatkatte Gamman puolesta hyökkäystä Masbete kylään. Sinnekin sitten vaan tykistöä, että siviilit on meidän tietojen mukaan niin kuin evakuoitu tältä sota-alueelta. Angon kylä on sitten semmonen, että se on pääkaupunki täällä, niin me ollaan pyhitetty sopimus tehty niin sanotusti, että sitten ne ei saa tilata tykistöä ja siellä ei myöskään saisi sitten niin. Ei saas mitä? Ei saas niinku taistella. Niin, taistella, että se on niinku, että se on siviileillä pysyy sit asutukset. Demilitarisoidut. Losers play by the rules. Enkä mennyt niin kovaa niitä lyödä, että niitä asunnetkin lähtee. Ja tosiaan molemmat puolet on sitten sen sopimuksen kirjoittanut, että mutta jos meitä ruvetaan tulittaa niin siellä kaupungissa ensin, voidaan me vastata tulevaan jo. Sitten voi vastata, kyllä tulee tietysti. Noniin. Älkää kutsuko tykistötulta sinne. Ja tosiaan, sitten kun tuonne Masbeteen hyökätään, ilmoittakaa kun kutsutte sinne tykistöön, niin sitten meidän toinen tiimi aloittaa Amphibious Assaultin lentokentällä, jotta me saadaan ilmaherruus tänne. Tästään oli Sahrani. Yes. Yes. Löydä mortarit. Tue Gammaa. Tuho alkuperäis kanssa. Kyllä. Nyt kuulostaa vähän paremmalta suunnitelmalta. Imperialismi for the win. For the emperor. Ollaan vähän kapitalismia tänne. Näittenkin paikallista elämää. Kyllä, oliko parannetaan vaan. Mennään kertomaan hyviä tarinoita, kuinka meidän puolue on parempaa kuin niiden puolue.
Propagandaa, kunnon propagandaa. Eikö vapautta? Mä tykkään näitä... Mä tykkään näitä Tykkään, että toi kamma on nyt tuolla tyyli ihan vitun paskana silleen ja me ollaan vaan silleen vapauttaa. Demokratiaa, hahaha, hassua. Olemme vapauttajia. Kamma goes boom. Jos ei oo muuta, niin tota... Aloitimme vissiin pop-haadekselta. Innokkaita? Joo. Okei. Okay. Helvetti. Kyllä ne pommittaa meitä. Vihollistyypistä. En mä oo tehnyt, mä oon innocent. Ei. Mutta ehkä teidän olisi paras alkaa sitten liikkumaan, et... Tosiaan ottakaa siitä. Itteli on perin. Älä nyt vittu keulis sinne. me varmaan riittää kaksi ajoneuvoa. Grizzly menee yhteen kuskiksi, sitten vaikka Mursu toiseen. Aksu ja vieras kookoisiin ja kaikki muut takapenkille. Taistelutilat ja stikku irrottaa takavasemmalle ja alkaa antaa tulitulta, jos siihen vaaditaan. Ja... Muuten me lähdetään tästä vaan ajelemaan. Ne voi nyt vittu! Medic! Kuka otti osumaan? Lääkintä mies! Rauttis, mene siihen ajoneuvoon, joka otti osumaan ja paikkaa liikkeestä. Lähdetään pohjoiseen ajan tietä pitkin. Ajetaan vaan Northeasti. Kaikki kyydys. Joo. Ja regruppi Obreganonin jälkeen. Onneksi mulla on tätä basic paskaa pikkasen, niin mä voin sen kuluttaa. Okei. Okay. Mikäs tosiaan? Mä en pysty ottaa backia käyttöön. Päkki täällä on. Onko se haalarissa vai onko se? Repus. Okei, no kyllä se varmaan sitten on tarkoitus. Joo, sitä mäkin ootin. Tai siis oletin. Se on rauhallinen. Meillä oli rauhansopimus sen tankin kanssa. Meillä kyllä se on alueen lähelläkään. Pidemmälle kaupungista läpi. Karamassa. Taistelu täällä nyt on käynyt. No ilmeisesti toi tankki on voitokas. Ne ampuu ilotulitteita. Mä en halua tietää. Mä seuraan tietä. Ei, kattokaa se joku tuonne vasemmalle. Mä keskitän tän tykin kanssa tuonne oikealle. Etuauto taitaa katsoa vasemmalle. Katsoako oikeasti? Näyttäisi siltä. Eli Paganoni eteläpuolelle tulee mortarutta. Onko tietoa mistä se tulee? Ai... Kammalle. Tuli tossa saman tien, kun mä avauduin sitten historiallisesti radioiden käytöstä, niin pakko käydä fact-checkaamassa itseä, että miten kävi. Ilmeisesti Vietnamin sodassa on ollut hyperiin liitettäviä radioita, niitä on ainakin myynnissä eBayssä. Ei sitä ihan vissiin kaikilla ole ollut. Niin kuin mä mietin, että onko se nyt sit ihan oikeesti, että squadissa on se yksi heppu.
mutta tota, löytyi semmoisia. Siellä niinku useimmissa kuvissa oli just niinku se yksi, millä on reppu, reppu missä on radio, mutta tota. Tai mutta eikö se ole pitkän kantaman se reppu? Joo joo, se on pitkän kantaman. Sitten mä yritin katsoa jotain. No niin, vedetään tonne, siellä on vihollisen mortariasemat Bagangongin eteläpuolelle, niin vedetään tonne pohjoiseen pussipysäkille parkkia ja otetaan siitä sweep-vesti. Ainakin mitä on katsonut hyvin ihania Vietnam-elokuvia, niin siellä on ihan huutaa keskenään. Se on just se yksi jäpä, joka nyt kommunikoi pitempään kantaa. Okay. Mutta tosiaan oli pakko fact-checkata itseäni, niin varmaan on normiporukoilla ollut, että ei ole radiota. Tunnustan virheen. Siellä on sopua ja tuulta, pojat. Valmistautukaa kosketukseen. Mutta ei naisen kosketukseen. Sitten miehen. Miehen kaukaa tota, lyijyntäytteisesti, ei ole mitään. Mihin lasketaan puiskan koskettelut? Vietnamissähän se oli kuuluisaa hommaa. Joku voi poimia rangakardin, jos teillä on se rangia. Vähän päälle. Mä tein sen takaisin, en jätä teille sitä raskaaksi. Niin siellä pitäis olla niinku vihollisen muuttaa. Varmaan jalkaväkeen piholle 365. Joo, mä näen ne. Halutaanko me vielä ampua? Luottaa tulta. Westin puolta näytti tulevan tulta. Paskal vitut, ajoneuvo on nouse, vestiin kaasu pohjas, vedetään kiinni niihin muureihin ja ajoneuvosta siitä ulos. Sniper. Let's roll. Onks kaikki kyydissä? On, hyvä. No. Mene vaan. Näyttäis olevan approachilta kulmalta suoraan. Minne se meni? Avaa vaan tuuta kohta. Sitä ei heilu näin vitusti. Olen sori, mutta piti mennä. Arvasti tykkitornissa sitten. Tän kumpeen ikkunat pitäis olla pullekuru, että kannattaa vaan tulla sitten. Siis nää on nimenomaan, mut ei näkään loputtomia. Ei, mut meinaa, että turnin näin, jos tulee pahan tilanne. Joo. Sillä ylhäällä on helppo kohdata. No niin, vieras, käypä se nurkkakurkka saman. Ajoudas nouse. Mistä se tulee? Katol. Kun toiselle puolelle porttiin. Joo. Päästä vaikuttaa kumpaakin suuntaan. Eli no, tota, vihreä etenee. Purkkakaa sit vasemman kautta vaan. Rauttis pysyy mun lähellä. Ok. Ja Grisle kattoo meidän oikein kyljä. Tikku voi toimia itsenäisesti. Ei mitään. En mä ainakaan. Itsenäisesti. Kato spotti itelle se tue. Näin vaan. Portaari tuhottu. Ja oliks me teillä 3-4-3? Joo, meillä on. Okay. Tai ainakin mulla. Mä vaihan sen pindin. Joo. Joo, ja mä pistän aina
343 vasee se korva ja jos on niin 152 tai 116 kaikkessa. Perässä vaan siihen. Mortaria jeepin vieressä halleissa kapulla. Sesta ammut. Vieras on maassa. Sä voit. Okei. Okay. Ikku nousta punaisen sinisen tasolla tänne oikealle puolelle. Varmaan siihen vaan tehtaaseen kiinni. Vieras on täällä mortarien vieressä olevassa hallissa. Kuitti. Me tullaan täältä oikealta sinne. Kuitti, näkyy. Nyt kauheasti vähän otit rintaan lisäreikiä. Okei, okay, joo. Ei tää paha oo. Katotaan pulssi. Mä katon nyt pulssi. Joo. Pulssia ei ole, mä annan CPR. Joo. Komentot tässä Juliet. Kyllä sen heitin tuhottu. Pulssia ei ole. Jatkamme. Jatkan pienen CPR. Hoitotoimenpiteiden jälkeen etenemistä pohjoiseen. Pulssi uudesta. Pulssi on strong. Okei. Tästä herätys. Au. Kyllä varmaan. Jos sattuisi muun. Pitäisikö noita räjähtää noita tuskia? Tuhota jotenkin. Onks meillä mitään? Ei meillä ole mitään eikä tullut mun mielestä käskyisi. Okei. Okay. On lamautettu. Vihollisen heitinnyksen. Takas ajoneuvolle. Anna. Hän siellä tiedossa on. Jatkanko mä tuon toisen tiimin mukaan vai? Voit jatkaa siellä. Okay. Me voitais ajoneuvoilla. No, mennään Jukun uhkakuvien perusteella. Entrytään tuolta Southeast-kulmasta, mistä toi haarautuu tuotia sinne kaupunkiin. Ajetaan kaupungin läpi ja mennään sieltä pohjoisesta exitistä sitten tuonne Mortar-alueelle. Sitten voi tää ensimmäinen ajoneuvo lähteä liidoon. Yes, Chris. Mä Chris, oot sä tullut. Missä se viimeksi oli? Oli tuolla... Kato. Chris. Voi vittu. Lääkintämies menes tuota. Lääkintämies valmista. Joo, mä vähän ajattelin, että sitä varmaan mutti. Mistä se nyt on? No. Sä menit ohi jo. Etski, sä menit ohi jo.
laitetaan nyt 360 tähän. Ei, pitkö sä ajat tätä autoa vähän enempään tossa tiellä? Taisivas palata jo autoa muutenkin. Aivan niin kasasta. Kuulit sä radio? Mä kuulin, että taas lähettää. Eli tästä northeastia ja sitten tien kautta kaupunki. Tässä paikassa stoppi. Oh. Joko tosta voi vaan ajaa vaan suoraan läpi. Tai noin nyt. Sitten tulee juna. No, ihan suoraan, mut kumminkin. Niin on väärä suunta. Ei kun mitä, on ihan oikein. Tästä. Tässä vittu. En tiedä, et mene perään. Niin, mukaudutaan nyt vain. Tää on nyt se pääkaupunkialo. No joo, nyt ollaan suurin piirtein, jos odotetaan, että tämä ympyrä on niin sanotusti tämä pääkaupunkialo. Tämä piti olla niin sanotusti green zone. Joo. Mä en tykkää tästä ideasta, kun tää zone on purppura. Mä en usko, että se on kovin leppoisa väri. Toisaalta se on vaan mitä meillä on uskoteltu lapsuudesta lähtien. Silleen, että punainen on paha. Niin. Aivan joo, totta tuo on kyllä. Samalla tiedä, onko tuolla joku kuollut lehmä tuolla tiellä, mutta... ei niin nopeesti ole. Riksvasto on Venäjänä. Vähän samalla kuin kaikki Disney-prinsessa, niin sininen väri. I don't like the sound of that. Tuolla olis mekissä vilahtanut. Se nähdään mitä. Päästiin ainakin ohi, ettei kukaan kuollut. Näin se on. Niin, näin täältä mäen päältä, että näkyykö niitä meidän kohteita. Missä? Etäys. Oikealla. 2-2. Oikealla. Pellolla. Vaan tuo. 40 kun astutte metästä tulee mä siihen tuolta vissiin. Mä ajan tänne tonne Riippu, ammun noin jalkaväki tuot pellon. Heti kun pääsit ulos. Ajoneuvosto nousi. Jep. Menkää vihalle, mä annan tota tykkimiehen. Tää on paskassa paikassa nyt, mä en kykene ampu. Mihin päin haluat? Mee oikealle, mä tykkiä alle. Tässä on hyvä, tässä on hyvä, tässä on hyvä. Joo. Vihollisen emplacement. Autolla pikkasen eteenpäin taas. Joo. Hyppää vaan rauttisen ajasta. Onko... tai eikö hetken, nyt tarvii. Täällä on vieras. Joka...
Koitetteko meitä just vettää jollain? Ei vittu. Sorry, Christian. Kuulen räjähdyksiä. Sama juttu. Okei, meidän kohta jatkaa liikkumista, jos ne mortarit kerran tulitti meille. Pian. Joo, ajat taaksepäin, mennään pikkasen kauemmas tästä. Sit niinku tonne. Koulaamassa tykistä voi varmaan alkaa säästää. Tippuks tähän mut viereen? Sait sä kutsuttu? Ei, koska mun pitää mennä paikan omaa paikkaa. Mulla on mäellä 66. Tiedän, mutta kun mä katsoin tästä map tuulista tarkat kortot. Aa, niin jo. Voi olla, että me joudutaan kansalaan. Valmistaudutaan liikkumaan ihan kohta. Kuitte. Sitten kun aletaan liikkumaan, niin me liikutaan eastiin tonne mäen päälle. Me koukataan hieman oikein kautta. Käytetään sitä maaston muotoa suojana, kun me kiivetään se mäki. Missä se vihollista nyt on? Kolmekymmentä suuntaan. Paljon sulla on tikkaa? Niin ammun sinne kerran sinne pöpölikköön. No mulla oli loput lippaa tuolla aitossa. Joo, okei. Karkeasti mitä? Toistakymmentä lipasta. 12 lipasta noin suurin piirtein. Mun nyt on ne pöpeli vihollisen positioon. Mut mulle on näköjään heitetty huono tähtäin, koska sille ei pysty se rangittamaan lainkaan. Eikö muka? Ei ole kykenevänä se rangittamaan. Mut jos sä laitat sen simple se roingiin, niin sitten. 300, juu. Et mä sen airan säätellä paremmin. Vihollinen etenee sieltä metsästä meitä kohti.
Ajoneuvo nouse. Ammu vielä lisää, mä korjaan. Joo, vähän syvemmälle. Joo. Mennään, mun pitää nopein nyt kattoo. Polar miinus 40 lisää 10. Kyllä tiukkoja ukkoja, 50 kälillä. Punainen, punainen savu vaan nousee, mutta mies vaan jatkaa kävelyä. Se on se adrenaliini. Onko nyt kaikki mikä tänne alkaa? Eli ajo Eastiin tonne mäki. Se on mäki, ajetaan sen oikealta puolelta mäen päälle. Tää maaston muotoja suojana pohjoisen suuntaan. Voidaan lähteä liikkeelle. Lataa tässä kohtaa. Mä hidastelen vähän, että mua pääsee. Joo, mä keskityn nyt vasemmalle. Joo. Joku tommonen simppeli puska varmaan, mutta sit kun se rupee menemään puun suuntaan, niin sit ei varmaan. En tiedä tästä mapista, niin en tiedä. Kiikaroidaan hetki tästä. En mä edo kuskin paikalla halunnut. Halusit kumminkin. Nyt pistää sinne. Mä käyn äkkiä vessas. Oh, pitäis räjähtää tonne mettään vähän toivottavasti tuo maaniskoa kannattaa pistää maata. Onko toi omaa vai vihollinen? On, mä ammun sitä justiin tarkoituksella maahan vaan, jos se tuntuu epämukavalta. Ei pitäis tulla tähän ihan päälle. Kyllä, että saapua, niin siellä on rakennettu. Voisikohan ne mordaa tuolla alueella? Mä en tiedä. Pistessä on enää vaan yhdet kuulat jäljellä. Anna, chest. Pystyykö rearmaa? Koska muuten me nähtäis tästä suoraan juuri nyt, niin on pakko olla... joku ton isomman... Siellä on jotain vihollista. Otetaan tää mettä nyt tästä aikana. Jup. Tää on meidän puolet äijistä missä. Siinä alkaudutaan. Fuck you, Zeus! Vihollisen tykki tuli. Ei alkaa. Onks kukaan maas? Meidän lääkintämies on kusella. Mati osumaan, mut ei siitä hätää. Eli kartta on merkitty tonne linnan juurelle vihollisen asemat. Kumpa jalkaa se hoidat? Paljonhan mulla on näitä torneja, ne on ihan sama. Vihollisen asemat nortissa, tuon linnoituksen vasemmalla puolella, ja pusketaan siihen. Vedetään linnoituksen tuohon vuorelle kiinni tälle eteläpuolelle ja hyökätään siitä sitten siihen emplacementtiin. Ne on niinku linnoituksen vestipuolella. Tai jos meillä ei ole kukaan maissa, niin aletaan liikkua. Jalan vai? Ei. Ajoneuvo on tuolla pitkällä. Ajoneuvo on
takaa tuolta saltin puolelta. Tuleeko me ammuvissista kyliä? Northwest. Saltista ampu. Northwest antaa niitä ampu. Tota, racere. Vitu peili peittää ton toisen umpeen. Seurakkaan johtoauto. Joo, linnassa ilmeisesti pitäisi olla jotain. Tai oletetusti. Ei yhtään keskittymistä tällä autolla. Alapuolella siinä on tota noin jonkun näköinen base. Joo. Sinne ilmeisesti ollaan tähtäämässä, mihin se meni se tuolla. Meen lähellä vihollista. Ei tossa oo. Mäen päällä. Vihreä puske southwestiin. Häki hautuu. Auto hengissä. Vihreä southwest. Copy that. Kyllä. Nämä tikka vasemmalle. Joo. Sininen vihreä. Sininen punainen voi. Onks sä rauttis henki? Kaikki. Granaatti southwesti. Heitän. Rauttis. Ajoneuvosta nousee. Joo, tuli just takas. Puske southwesti mäen päälle. Täällä on vihreä maassa kaikki. Kuitti. Tästä Aksulla. Onko se missä kunnossa? Aksu ei ole kovin kummasessa. Kommunikoittiin kunkaan, että ei nyt anneta kenenkään kuolla. Joo, ei täällä muuten vielä hirveän pahaa vierasta. Tää en kattonut vären tilannetta, mutta sillä oli vain yksi päähäävä. Joo. Täällä on aika paha tilanne. Yhteyden päässä. Mutta mä uskon, että mä kerkeen laittamaan. Pystyt oikein pistää keipulla ja hito äijä tuolla. Onks sulla? On. Riippuen siitä, kuinka paha tilanne on torsossa. Mulla on kyllä cable tai jos ei olla jo. Näköjään repussa. Joo. Okei, okay, tilanne näyttää selvän clean, kun päästään se perään. Aksun pulssi. Ei vielä. Vielä olisi vieraanti. Mitäs sitten vieras raittis? Tarvitseeko se jotain? Se päävuoteen. Okei. Okay. Mä viimeistelen CPR. Okei. Okay. Mä rupean laittamaan sun bandageja. Grizzly ampumista vestistä. Southwest. Laitan bändäkeä. Rupean antaa CPR heti sen jälkeen. Rupeatko? Vähän matkalla. Joo. Okei, okay, aksuherätys. Rupeatko katsomaan sen jälkeen tätä kolmatta kautta? Joo. Aksuherel. Tarvitsee verta nimittäin. Aksu auta siinä medikoinnissa. Alamäen suoraan 250. Ennen se on tarre. Me saadaan nää kahdesta hoidettu aksu voi tulsin. Mä voin suojata tätä vestin kulmaa. Joo, käy sekin. Joo, mursu on vähän paskemma sille. Joo, laita valumaan ja sitten. Joo, okei. Okay. Joo, valmistaudun puolustamaan.
Täällä on seuraava, minkä voi ottaa. Sen jalkaväkeä puskemassa lännestä. Mäen päälle. Torjutaan vihollinen. Tikku voi lopettaa medikoin ja mennä asemiin. Kato, jos sä saat napsittua, niin ne puskee vestistä mäkeä ylös. Haiteles paikka. Näin, tästä vieraal herätys. Meidän tästä varmaan enemmän saut. Ah, kerkäs herät. Vieras pystös, mursu ei oo kauhean kaukan. Joo, kuitenkin. Oliks se... painan muuten vaan sen että... Eli tästä southwest. Siitä linnasta tai tornista katsottuna vesti. Ja tota salini ei oo mikään törkeä määrä. No, kyllä mennyt tähän, no, ettei sen puolella. Oliko tässä ajoneuvois yhtään, katoitko? Mielestä osa, missä mä olin kyyris, niin ei ollut. Joo. Okei, okay, nyt on öllaat. Joo, 1,5 litraa vielä menossa. Onko joku siellä Mordor? Erelle öllat. Okei, aika herät. Hei. Toi, ne on mursuke pystäs. Meillä enempää vihollispotteja, mä en ainakaan näe yritetty. Se on vissi sun. Vihollis puskee southeastist 100 metriä mäen alla. Oikeastaan se taitaa jonkun muun, mut mietitään sitä sitten. Noin. Joo, nyt mä voin hittää päki. Joku en halua riskerrat sitä, että tuo medikaali menee solomuutosta, kun siinä on se torniketti. Okay. Southeastin mäen alla oli vihollista. Peruspaskaa. Näistä on ne muiden työtteri. Joo. Joo, mä muistan tän bunkkerin tuon Operation Flashpoint ykkäsestä. Jos ei ole enempää havaintoa vihollisjoukoista, niin ajoneuvo nousi. Saattaa tulla ehkä enemmän Southin puolelta tuolta metikössä. Southeasti? Joo, ne on rakennukset Southeastissa. Joo, siellä portieessa makas mies kuoli. Tai sitten on tajuton. Hei, diskaa joku ja ampuu sen seulaksi. Hoidat. Oista paikantanut meidät. Minä. Niin. No venaa. Sammut tonne rakennukselle tykistä. Ne puiskee tuolta Southin puolelta. Joo, on siellä naavet. Ne puiskee Southista. Aha, vihreä torju etelä. Mikä on
southeast puolella. Me. Neljä, seitsemän, kolme, yhdeksän. Vestissä 280 tulee tracereita. Toinen 270 rintaan päältä ihan ylhäältä. 270 ihan ylhäältä rintaan. Joo. Tämä asinkan todennäköisesti. Joo, se kuulostaa 50. Ikkumaassa. Juu, hoiras. Eskikin maassa, voi niin jumalauta, kaikki menee tuohon eteen. Tullaan. Risli, ylhäällä. Mä vedän sua. Mä saatat sen mäsinkäni siitä. Mä päivän okay. Loppuun. Juu. Tosta etski. Pitäisikö jonkun kättää päkkiä vai tuliks ne suoraan sieltä? Mäsinkäni. Ketään ei sitten tuu eteen. Palauta. Tässä on ehkä jotain. Tiputan sen tuohon. Ei olisi pitänyt tiputtaa sitä siihen, sori. Meidän komentaa vissiin tippuuksi, kuka on kattonut tätä meidän säytiä northeastin kulmaa, eli eastin puolta. Onko kukaan kattonut eastin? Jotain. Ei vihollista. Smokeessa on vihollista. Smoke nyt, onko meillä smokea? Mulla on kyl. Heittäkää muutamat. Mun pitäis nimittäin paikkaa itse. Sille, että ne ei välttämättä pääsis puiskemaan ihan tohon asti. Onks ne tuos nyt tuot pohjoisesta? Pohjoisesta? Mistä pitusta tulee? Tuolta smokesta puiskii äskettäin. Että ne tulee niinku meidän east, northeastin tai eastin puolelta. Ja viekää ne patilaat vaikka sille telttaa, ettei ne ole tässä avoimella, kun paikkaatte niitä. No, mä raahaan nyt. Jup. Riisliin sinne sitten. Mä koitan vähän katsoa tää eastin suuntaan. Päästä pituu! Ei, mitä? Nyt sitten. No, ollaan nyt vähän varuilla ennen kuin me saadaan henkilöt takaisin ylös. Että ottakaa sellaiset defensiiviset positionit. No, Grizzly on teillä tossa. Diikamme nuo. Pulssi. 99 öllat, et kuhan saadaan tuo tos tippu. Mä annan Grizzlylle CPL täällä. Kävittekö te sulkea tuota ovet? Okei, Grizzly ei muuttaa tarttakaan. En nyt kuullu mitä. Katsotaan sanoit. Mikä se on pulssin tilanne. Pulssi on 105. Okei. Eli tästä äkki herätys. Mitäs se punkkerin tänne? No vittu, heräs just ennen kuin meni loppu. Mitäs tota? Spissi vielä komentaa. Olisiko tullut Nordvestin puolelta? Mahdollisesti. Se on varmaan se bunkkeri, mikä liian kompleksi, mikä joo. Ei se ole se muu. Mulla on vähän avoimelle myös tossa. Vieläkin. Grizzly. No? Jaa, no, etski heräs. Okay. Mitä? Hukaa vähän. Noni. Ja mitä? Tulee ilmeisesti taas satunnaisen. Pestessä on enää ammuksia vai? Onko se kaukana? Mursumaassa. Just. Tossa vittu pleksi takaosas. Aha, tulta iisti. 80 kerroksilta. Mä en takaa siis. Mikä sieltä nyt on? Siellä näyttää sieltä vaan konekivääri metikössä. Pääs. Vissi yks. Pieni vissi. Vaunu! Vaunu? Vihollisen vaunu 300 metriä east. Pulssi. Sulla on VTR. Ei. CP. Kuikkiko? BDM. Umpeessa oli niitä ATM. Joo. 2-1. Mä odottakaa, että se tulee lähemmäs, jos se tulee kumminkaan, koska te ette ammu noin kauas. Jätä se vitun. Pehjen maahan. Tuunta. Pulssi. Juokse autolle ja ota sinko. Pulssi 103, aika herät. Kuinka monta mulla on näitä? Lähti puiskeen northeastia pitkin.
Petra pyskee nordistia pitkin, se saattaa suprassaa sen kulkuneuvon. Se Sinko mies pystyssä, mitä pitää tampua? Vielä oli se... panssari, nord. Se on APC, tulee nordin suunnalta. Joo, niitä mulla onkin aika lailla. Anna mennä vaan. Joo joo. Kuhan mä vaan löyrän se tuot valikosta, no niin. Mitä? Nortti mitä? Nortin puolella oli vihollisen... Ah joo, sä oot siinä. Nortin puolella oli vihollisen panssari. Se on puske pohjanmäen päällä! 100 metriä! Se on ihan tossa pohjoisessa, tossa heti alla. Pääsit tuhoon. Mäkin sä oot isappeet, jos ei muuta. Tipähtykö joku? Ei, tää on vihu. Onks sä bandageja? Tordikoita ainakin. Joo, mä otin bandaget jo. Mä en tässä hankkiudu vaan eroo ylimääräisistä torniketeistä. Siellä kamma kärsii, kun me ollaan jumis päällä, mutta... taistelu tahtoo, veljet. Kohtaus tarkoitus alkaa liikkua. West is southwest. Eiku, west is northwest. Eastin tien lähellä, pusikossa. Ylittää tien. Mä ammun sinne kompleksiin, mikä siellä on. Entä tää on vankin? Sä halusit tonne kompleksiin. Niin, sait sä kuulla. Joo, sain. Taitoin sinne kerran kummallakin. Ei vielä. Ja. Niin toi kompleksi tossa. Tää mikä? Toi. Joo. Siltä ajoneuvoille. Kohtuu tohon noin tornin päähän, mä olisin nais. Ja mentäis tää vanki. Antaa olla. Se jätettiin jo. Okei. Mietti ettei kosia. Sannakaa jos satutte löytää vihollisen medikin, jolla on tuo medkitti. Missii lisää mortaria. Tipahtaa tänne. Se on omia. Okei. Tuli vaan läheltä tätä äskeistä positionia, niin hämmäsi. Koulat sä vielä Krisli toiset? Otan tätä nopeesti. Mennään heti. I'm an old man. I don't need no man. Niin. Gamma oli siis taistelutilanteessa 10 minuuttia sitten, mutta tota... Pitää olla chillailla mäellä. Emme chillailla, me estetään... Meni ihan vitusti ohi, mutta ihan sama juttu luomaan niskaan. Eli tästä suoraan... Kuulin pientä laukoimista tuolta... Northeast, Southeast. Joo, siellä on ehkä voi olla jalkaväkeä, mutta vittu olko. Joo, emme kannata varmaan niihin takertua. Joo. Eli tota, tästä meidän ajoneuvopositiosta southeastiin, niin tota, mäen yli vaan. Tosta metsikön vasemmalla puolella toi mäki ylitetään, se gamman positio pitäisi olla sitten se mäen jälkeen oikealla. Hurraa. Metsikön vasemmalla puolella. Kaukaa vasemmalla. Siellä, just täällä.
etuoikealla on toi mäki, niin siitä. Jep, se on tosi oraa, siinä pitäis olla. Niin, me edetään vaan. Sinne jonnekin mäelle. Katsotaan vähän tilannetta, kuinka lähdetään. Eli tonne... Siellä näkyy vaunu. Joku ajoneuvo. Aktiivinen. Millä on... No vihollisia vai omia? Ehkä jotain. Siellä no, on vihollisia. No, amerikkalaisia. Joo. Ajat tonne oikealle, tiukka oikein. Jatketaan tonne metän suojiin. Mitä sit tulittaa, ne amerikkalaisia? Joo, antaa. Eiks tää ollut se niiten... Meidän piti kamma pelastaa eikö? Niistä mä olin sanonut. Toisen auton kuski saattoi menettää tajuntansa, missä Fendel. Jätäks mä tähän? Joo, johonkin tähän. Ollaan tän mäen päällä. Metsikäs. Mä... Kattokaa sitä, että vastatkaa tulee. Kato, siellä näkyy merkkejä, okei. Toi teknikali on hengissä tossa. Kaadon tiedoksesta. Okei, nyt se on kuollut. Okei. Ei oo, se kuski on kuollut, mut se... Joo. Mun takanani. En tii, mä menen ulos autosta. No niin, hei. Se on rautamiekka. Juu. Oliks se äsken autossa? Se oli jäänyt vaan kaasussa pohjaan. Mä tulin just äsken. Okei. Joo, ajoneuvo nouse. Pusketaan tonne kamman positio, eli tästä sautti. Sä menit nyt mun paikalle. Saat sä ajaa, jos sä haluu. Tämpästä kaupunki, me ollaan tossa Venomassa. Kamma on tuolla enemmän etelässä. Näin, ei kiinnosta. Okay. Ilmeisesti varmaan kansi pistää se klassiikiin. Menikö se alas vai? Joo, se vissi automaattisesti jotenkin aukes. Ei se mulla ole enemmän. Kaikki taitaa olla mukana. Okei. Okay. Joo, vissi. Jää se paikka sit mun pääni. Okei. Okay. Juu. Toi siis joku pitun virstapylväs tuli vastaan. Saa. Otin nyt siitä vähän klippiä perkele. Mä tos pikkasen oikeemmalta noista. Joo. Siit vasen, nyt vasen. Tota toi, tää, mikä puoli. Mikä vittu tää on Suomessa? Sola. Tota, missä se toinen auto menee? Jos mä en takana. Okei. Mä pikkasen eteenpäin. Joo, mua on hyvä paikka tässä. Voit jättää tähän. Mä menen tohon pihalle. Musta tuntuu, että niinku mä olen asettanut jotain grafiikkajuttuja väärin, kun mulla on niinku 60 ja 60-50 välillä FPS koko ajan. Pitäisköhän nostaa tai jotain? Just. Tää ei tunnu enää armalta, kun tää menee. Älähän nyt mua pikkailee FPS 90 ja se vakio on sun yhden 70. Että... Joo joo. Ja tää on varmaan... mun asetukset pelkein täynnä jo kohta. No niin, joo. Eikö mulla on toi monitori semmonen, että siinä on vaan 60 Hz, pitäis ostaa vähän paremmin.
Joo, mä edes kehtaan sanoa, millainen näyttö mua on tällä hetkellä. No, näyttökateissa saattaa iskeä, mutta tuota. Ajoneuvo nouse. Lähdetään toteuttaa viimeisen objektiivin hyökkäys. Ehkä semmonen 240 hetsin. Kahdet, no joo just. 2K näytti. Kuitti. Minne päin se toinen auto menee? Lähdetään pohjoiseen ja lähdetään itää tietä pitkin sitten tuolta Venomasta. Juu. Onks tää nyt missä ne jenkit jäi jumi? Ilmeisesti kukaan hengissä enää. Taisi olla kaikki huollut perkele. Vittu mä ammuin yhden oman näin. Ei! Huh! Ei se on! Vittu kun mä ajoin taas tommosen postin päässä. Mä en nähnyt sitä ruohikosta ahdistuin. Mä en tiedä ammuinko mä tohon noin kaikki omat mitä tuolla oli hengissä. Ai vittu. No. Mä saan siitä sitten kuulla. Niin oliks se nyt se mihin me tilattiin sitä tykistöä vai? Ei kai toi ollu se, mutta... Tos oli kaksi tyyppiä seisoskeli noiden humpeiden lähellä, mä ammuin ne kylmytään siihen ja sit siinä oli oviaukossa joku tyyppi ja... Se oli mun mielestä kuollu jo, mä ammuin siihen vielä ainakin lopetuksen. Just. Miten se menee tuonne humpeen? Eastin tietä pitkin pitää. Eastin tietä pitkin, okei. Mä kyllä tiedän mihin vittuun ne jää. Äihistä voi vittu. Tuli taas ton pari perkele. Oh. Juu, mä en tykkään noista. Pakkaatko mua? Juu, juu. Kaikki varmaan tarvii jotakin. Juu, varmaan. Painaa eessä se auto. Oikasi siitä. En muuta halua. vittu. Ei. PTSD. Ei, nastalauta vaan. No, ei. Tästäkin täytyy saada klippi, voi vittu. No mulla jotain ylhäällä. Joo, kyllä mä olen ottanut näitä klippejä. Ah, täytyy, okay. Vaan, täytyy vaan lähettää sitten jollekulle, joka tekee kollaa siellä saatana. No, mulla on niin helvetin monen tunnin ees rekordi, et... Kun siinä oli jotain vaaleita noiden tolppien välissä, mua aisti sen toki. Toi vittu. Mä heitän auton oikealle puolelle noista. Hyvä, että toi kuusi ei oo ajassa. Joo, mä yritän. Joo, tässä on. Tää wheel on ottanut osumaa. Tota, eipä se vaikuttanut kyllä ajoa, mutta... Joo, antaa olla. Joo, vaiheta sit vast, kun on paskana. Seuratkaa johtavaa. Käymme hyökätään vihollisen bunkkeri. Vessi, Northwest, tai siis joo. Siellä menee. Paina vaan. Niin kun siellä ne menee alas, tuota, nousee tuota mäkeä ylös, otan vauhtia ja ajan vaan täysin. Wee. No niin, missä ne nyt menee? No kun tossa vasemmalla on se peissi, käännä vasemmalla ja mennään tuon toiselle puolesta. Nyt käännä. Käännä mihinkä? Vasemmalla. Mä oon sen. Okei. Okay. Oikee. Oikee, okay, tuonne. Ja siinä pysy. Clearataan nää asemat. Sit sano, kun haluat liikkuu. Joo, mä sanon. Aihe pikkasen eteenpäin oikealle. Kaikki paitsi MG-miehet ajoneuvosta nousee clearaa asema. Tää jätä. Nouse vaan pois. Joo. Tätyjältä. Hei, pittu! Northeast. Northeast, mitä? Siellä on peissi. Siinä juoksee vihollista siellä. Aloittaa kristiä meidän positioita. No
mutta mä rupeen, mä siirrän tätä meidän vierastaan tukemaan sinne kanssa. No joo, kuski. Olisin mäkin pois. Kuski. Ei mennä. Eteenpäin oikealle pikkasen. Telo tank mä tän hengissä oleva. Ja jos ei oo omaa, niin joo. Mitään ei ollut tehtävissä. Mitä vittu? Noni? Eiku, hä? Onks se... Mitä vittu? Kulta ihmistystä. Ihme tapaus. En vittu. Rauta. Me ottetaan vieraksen kuski, jos ei tullu okkaantuneet. Tässä vähän aikaa. Onko? Meidän vieras on tossa etumeessä. Savun vasemmalta. Siellä on joku tankki. Vaunu. Tää viili on ottanut. Taaksepäin, vittu, nyt tän taaksepäin saa. Mihin on se PMP? Nortis. Jälä. Okei. Okay. Siinä onko? Jo tätä toista autoa ruvettiin vetämään kovil. Niinku sillä oli tankki suoraan edessä. Joo. No. Kyllä siellä on Eastin tiellä sitten tankki, että jääkää sitä kulkuneuvoa vähän syvemmällä. No rengas paskana. Okei. Okay. Näissä pitäis molemmissa olla yksi vara. Saaks sen nyt joku tuhottu sen taan? Kolme. Laisa 1-0. Lääkintämies, minuun sattuu. Okei. Okay. Onks se vieraana? Ei tossa tota compoundissa sattuisi olemaan mitään. Ja jos tulee huono tilanne käyttäen tapistikkällä ja ne ainakin PMP:n piirissä ja siinä on joku 20 milliä, niin helposti pitäisi mennä läpi. Mä tarvii verta ja jonkun morfiinista. Joo, kun mä tossa just katsoin, mulla on 6 tonnista ja 500, niin en oikein tiedä. Lotti taitaa olla, mutta se on varmaan riittää. Juu, ölatti on, mut se nyt ei vielä haittaa. Joo, ei se. Onko sillä vielä kutisin singos? Ei oo kuteja singos. Vieraksi. Grizzly jää mäelle. Ajoneuvo nousee. Korjatkaa se rengas siitä rikkinäisestä. Taitaa olla jo. No, siinä oli vielä yksi rikkinäinen. Me hyökätään tohon missä se PMP on. Mennään niin lähelle, siellä... että sinkkumies ei voi ampua ohi. Siellä on myös T34. Mitä? Joo, mä en suosittele nousemaan kulkuneuvoon, se lasauttaa teidät. T34 positio. Jossa kokoisi. Se oli aikaisemmin tossa tiellä, mutta en enää tiedä. Niin... No. Uudelle käskyty. Dig in hard. Ja odotetaan, että Grizzly saa tykistön ajan tasolla. Lapiot käteen.
noi positiot, missä vihollis on panssari on, niin sinne pois suu. Jotain tulee kauhean lähelle. Tää 3-4 liikkuu ihtis. Laitetaan josta. Ammunko mä tonne kylään? Juu. Pitäis olla täysin hosto. Kumpi kulku, ne vaan plänkkää meitä vähän tuolta Eastin puolelta. Tänne siis South Eastiin. Vaunuja tänne 80 astetta rinnettä pitkin. Vieras valmistaudu torjumaan. Mutta satit. 3-4 down, missä on se PMP? Jalkaväki pois lukien Grizzly. Ampukaa vihollisen jalkaväkeä, mitkä etenee tuolla pelloilla. Hyvä osuma. Aha. Noi. Mistä nyt jostain kuusen juuret ampuu? Täältä niin sisällä juuret. Hyvä, okei, jatkakaa. Etskimaas, mä saan sen tästä.
Greg. Syksy, se on tyypillistä. Pussi. Ei, CPR. Pussi. 108 herätys. Oikeastaan, niin, no sä kyllä herätsit itekin. Meillä ei tässä ole toisaalta silleen kiire. Ja mulla on 7 näitä epipenejä. Etski pystys. Joo, siinä ei heräämisessä kauan mennyt. What? Nyt Grizzly vasta tulta ihan vitu. Joo, se on tikku tuo. Joo, ei mitään. Joo, paikkaa mut loppuun. Joo, mä ajattelin, mä oon just tavuu tonne. Niin, mä en vaan oli tarkoitus muistaakseni pommittaa toi Tuusan nuuskaksi. No mä oon ampunut ne koko ajan, mut kun ja, joku me etenee jo tuolla tiellä tuota sinne kohti. Mä aloin miettiä tossa, että oliks meidän tarkoitus se info tää hyökkäys sille meidän ampupiolle. Oli. Joo. Tuli mieleen, mutta tässä minuutissa. Kommenttas Juliet. Juliet on aloittanut 9 Masbeteen. Vaan tuohon nyt jo muuttunut panssari. Hyvä homma. Onko sulla vielä murkolot jäljellä? On. Joku sattu, mitä? Vieras mas. No vittu. Vieras, joo. Mä pistän lisää sinne. Joo vittu, toi keskusta-alue vaan vittu. Mä sinne mä nyt oon ampunut vähän sen. Joo. Tällä palveluja ampun. Pitäis olla, joo kyllä. Joo, no vieras heräs. On, sulta kyllä. Päässä on silti reikä. Kyllä nää kypärät taittaa jotain tehdä. Mä tossa juoksee tossa alta. Ihan olis sen jalkalla keinoa 100 metriä eteen. Toi. Voit varmaan kutsua vaan loppuun, jonka niin paljon kuin on, niin vaan tänne kautta. No, tien vieressä näköjään. Joo, se puskee nyt muutamaan jalkaväkeen. Kuin paljon sulla on siinä duskas vielä? Ei aivokaan. Et varmaan viimeinen. Just. Helikopteri. Helikopteri. No varmaan ne meidän helikopterit. Meidän kopterit, joo. No meidän. No mulle. Sitten ihan hyvä ääni jo. Tossa on määrin. Mä pistän tähän tää short trendsin, niin on pikkusen lisää suojaa. Masbete on pitkälti tuhottu satunnaisia. Kaupunki näyttää nyt aika hiljaiselta, miten me jatkaa toiminta. No mä pistin sinne just loput.
nyt kaupungista vielä joku viimeinen. No, kohta sinne tippuu vähän sille rautaa niskaan, niin sit se on se. Joo. Sitten kun tykistä laskeutuu, niin tota, liikutaan takas ajoneuvo. Vähä. Etskinen osu. Noo, otin naamalla kiinni. Ei välitä tässä. Kauta. Ei niitä otalla pitää kopioida. Onks jätä enemmän? Mulle luvattiin kaksi. Missä toinen on? Kyllä siellä toinenkin oli. Tiedätkö just tää tota... Se yks meni tuot kauempaa horisontissa just. Aa. Laskeutuks ne mortarit ja kaikki? Tai tykistä? Eiköhän ne ampunut jo. Kyllä mä kans vähän luulen. Jes. Meidän homma on täällä hoidettu. Ajoneuvo on nouset. Palataan kammaan. Hetkonen, kukas toi on? Häh? Ah. Se on Roman Sudakov. Se kuuli mun huudon, että lähde tykistöön pakoon. Mene pois. Olkaa hyvä. Ja niin Roman ei koskaan päässyt kotiin. Vittu soiko, mä olin kylläkin tossa... Eli tietä pitkin vestiin ja siitä kammaan. Ikkuna alas, niin saa happea. Kyllä mä luulisin, että kun meillä on tässä katossa tommonen neljän miehen mentävä aukko, niin varmaan saa tarpeeksi happea. Happea. En miehen reikä. Happea. Ei tuuta, happea. Ei nyt mitään happea täällä. Kukaan ei hengitä. Joo, meillä on sisäänrakennettu tuo rip reader. Defilaattori olisi paljon mielenkiintoisempi härpäke. Never heard. Never seen. Joko etsit välttää osumas näihin tolppiin, mikä tässä tien reunalla? Ne meinaa tekee nasty damage. Ihan keskellä tietä mä pääasin ykkösen. Juu. Mut just siltä varalta, että jos sattuu jotenkin tieltä poistumaan, niin kattoo sitten just, ette osu noihin. Muista aina pitää ne D-synk turvavälit. Jep. No. Kyllä mulla on luotto meidän edessä menemään internet-yhteyteen. Meillä ei. Kolmen sekunnin lagspike ja kummatkin räjähtää. No joo. Saada ainakin glorious explosioneita. Näin täällä on nää menehtyneet kaverit. Haisee jo vähän. Vähän härtsi, onko se yks auto puiski sen laudan menemään. Akkivo. Jos ollaan kammalla. Niin noin, se on hyvä. Ajatellaan uusia sotilaita. No ne meidän amfibijoukot. Kyllä me nyt ei näköjään mennään tonne puolelle. Skammalle piti. Mihin te ajatte? Mä ajattelin, että ne haluu eskortin täältä, mutta...
parkkeera tää vissiin. Ajoneuvosta nousi. Mun koti-ikävä. Täs. Mulle mun palvelut loppuu tähän. Mä oon enää niinkin näin. Käy laittaa. Tää on mun koti. Tulee mee johtoonkin tuolla. Minkä takia sä luulet, mä ammun sitä tykkiä? Onks se täällä? Mä ammun ihmisiä. Päivää. No moi. Iltaa. Kuvas pojilla meni? Meni. Missä se komentaja meni? En mä tiedä. Se meni. Me hukattiin sen. Kyllä, loistava. Meillä oli näitä sukses. Kaverisotilaiden doktäkejä täällä. Niin on. No niin, loistavaa. Hyvä, että otit tätä oltaen. Niitä oli lisää jossain. Mulla on ainakin 3. Laittakaa vaikka tuohon reppuun. Noniin, kolehti. Tai siis... erittäin surullista ja surullista. Hyvin surullista. Kyllä nyt minä niin olen surullinen, autenttista surua. Siinä on Dogtagin omistajat. Niin on. Sytettuna kompaktissa muodossa. Liikkuu paremmin. Tai jostain kiinnikin, kun on säkissä. Ei vähän haisee näin. Totta. Mikä, millais pieni raportti, mitäs teillä meni? No. Siis erinomaista reittisuunnittelua, vahvaa hyökkäämistä. Ei missään nimessä jäätä liian pitkäksi aikaa mortar-asemiin. Ja näin ollen ehdimme pelastamaan ne, mitä pelastettavissa oli. Nämä oli menetettyjä tapauksia, kyllähän säkin tiedät. Niin, siitä suunnitelman mukaisesti sitten Masbeteen ja loistavalla tykistötoiminnalla ja... niin, se tuhottiin ja todellakin ryhmänjohtaja ei unohtanut informoida koukkauspartiota hyökkäyksenä alusta. Eli great success. Very great success. Se oli vähän paremmin kuin normaalisti omasta mielestä. Mitä ihmettä, mitä normaalisti. Se oli ihan sulavaa omasta mielestä kanssa. Joo, no on ainakaan ollut miestappioita, sanotaanko näin, että se on aika positiivista. Niin kun noitaan noin ruumissakin, niin ei ollut miestappioita. No siis meidän ryhmällä, en mä noista tiiä. Noilla kävi huono. No, nothing valuable was lost. Niinpä. Positiivisesti joka sotilas pääsi vielä takaisin perillekin. Selvästi siinä on joku semmonen systeemi, että niinku toi ryhmänjohtaja ottaa aina semmoinen sienimäisen aseman ja on eniten maassa tyyliin. Tai sitten se veli. Sieneveli. Mä en ollut yllättävästi kertaakaan. Eikö hetkinen, mä kävin maassa muutaman sekunnin, mutta mä heräsin saman tien, korjasin nopea asian. Ei, kyllähän ne oli meidän rohkeat etumiehet, jotka ei niitä nuos lattia. Mäkin taisin 2-3 kertaa olla. Ainakin. Mä en todellakaan ampunut missään kohtaa omia. En mä. Oi niin, se oli se, kun mä tälle... Niin. Se, mä vaan se, sanoin, ajattelin vaan heti, kun mä olisin maassa, että mistakes were made, kun se kuuluu se KK ammunta mun pää yläpuolelle, mä vaan päätän juosta sitä päin. Joku vieras vissiin vahingossa najautti 2 takaraivoa sillä. No niin, se oli minä varmaan sitten myös. Se voi olla. Niin, yksi MG-vitonen Mun puolustukseksi maalin, oman paikan ja maalin paikan kesti kauan, kun mä joudun ajaa autoon ja katsella karttaa. Ja mä en voinut ajaessa paikantaa maaleja samalla. Tietysti ne keskustella siinä, kun ekan kerran tää ongelma tuli esille. Mutta... Mun neuvo, älkää ampuko kessään noin kaukaa. Joo, ei missään tapauksessa. Joo, mua vähän huoletti siinä, kun me loppuun antitänkki. Te koititte sinne yli 300 metriä osuun. Mut joo. Se meni ja komeat oli kattoo sitä tykkituulta, varsinkin se yks mettikköplantti, mikä meni aika lailla paskaks kaikki sieltä, niin nättiin katsottavaa. Joo, siellä oli varmaan hengissä siinä vaiheessa enää 3 henkeä, mut se oli vörtit. Vörtti. Totali vörtti. Mullakin oli toilailu ja noiden helvetin tiepostien kanssa, niin mä otin niistä klippejä. Joku, joka tekee kollaasia, niin saa niistä sitten jotain naurettavaa perin. Vittu, mulla on PTSD noiden toki. Siis niinku näiden. Siis niin jo noinen. Siis... Tämä. Joo. Eikö tämmönen? Siis mikä vittu tää on? Tää on tämmönen vittu. Mitä ne on kilometrin mittaa? Nee. Siis mikä näis? Eiks nää
Siis... Onko toi kiinteitä objekteja vai? Ilmeisesti. No. Eli paskaaks noin renkaat tyyliä tai jotain? Siis vittu mä löin pääni rattiin jossain kohtaa ja renkaat paskana ja sitten kaikki otti jossain kohtaa osumaan ja vittu. Sitä mä kyllä mietin, että mitä vihreälle kävi, kun me mentiin sinne mäen päälle, kun te kaikki lahositte siihen. Siis sieltä tuli 2-3 heppua, sieltä tota, vieras ampui niitä ja minä ampuin vieressä niitä ja sitten ne ampui muu ja sitten ne ampui vieraan. Ja... Otin diskon naamua. Mitä? Mä tiiän. Niin joo, sitten niin, diskakin vielä, okei. Okay. Kuulosti vähän hämmentyneeltä tilanteelta. Se oli vaan, kun tuli, päästiin me... sieltä vasemmalta mä ylös, niin vihreä valo. Oliko rohkea hyökkäys muutenkin, lähtee vaan suoraan sieltä. No niin kuin, tää on siis, tai siis selvästi Amerikan joukon tota, peruskoulutuksessa vähän ongelma, että aina hyökätään, alata ampua sieltä 300 plus metrin päästä, kun voitais vaan ajatella, ja tota, rokki pauhaa ja painetaan siihen muuriin kiinni, ja ajoneuvosta nousee ja otetaan haltuun. Heti paljon nopeampaa ja tehokkaampaa. Niin, ja tuosta voisi tehdä sen se muut... New Age. Voisi tehdä sen se muut... Tuli tuosta tuo vieraa underbarrelista mieleen, että siitä voi tehdä variaation, että kaksi tyyppiä, niin kuin esimerkiksi nyt siinä oikealle eteen, ja taa, ne avaa siitä se klasi, ja sitten vetelee siitä granaatteja sisään. Mä muistan, että silloin oli semmoinen. Joo. Nyt tulee Lidlebirdi mieleen. Joo. Nyt kanalikin. Niin. Teidän budjettiversio AH GoProsta. Köyhän miehen AH9. Semmonen pommikon. Ei, mutta se on kokonaan 4 granaattia, jotka lentää ainakin 10 sekunnin välein. Joo, siinä oli 70s rock and roll kokonaisuudessaan, mutta vissii Darksmanilla oli ongelmaa tossa Goopin kanssa, sen mä kuulin ohi mennä tossa. Ah joo, siinä on Sarainga. Zeroingia. Ei siinä edes Zeroingia lainkaan. Siinä on se ace mikäli, onko? Ei oo edes siinä Zeroingia. Roppaa toi se ase kans. Aivan. Mä pääs tosta pelkä scopein kans kattoo. En se luittasin väliin, ihan hyvin sillä asu. Mun mielestä sen pystyy se acella jut... Ellei mulla liikko hajalla, kyllä mä aikaan. Acein Zeroingin jutun pitäis pystyy laittaa sieltä asetuksessa pois päältä. Servon puolesta. Eikö se ole server side? Ja tässä on joku tämmönen hemmetin omituinen tää. Niin onks siinä se turretti, että sä pyörität niitä sieltä ylhäältä sivulta? Ei vaan, siis tässä on toi kontrolli ja oikee hiiri. Mielhä? Se vaihtaa sitä zeroingia ja zoomia tossa. Kontrolli on my bad. Siis se missä vaihdat niinku Iron Sightista scopea tyyllä. Okei, okay, mäkin katon sitä nyt nopee vielä. That was my bad. Joo, ymmärrän mitä meinasit. Mä en joo nyt tätä kokeilla, kun tää näytti vähän vanhemmalta scopelta. Mä mietinkin itseasiassa, kun siinä luki 3-9 x ja mä näin vain 3x. No, väliaika sillä, hyvin sillä asu. Joo, mäkin käytin tota, kun mä testasin, niin mä käytin vaan sitä 300 metriä. Good enough. No. Nyt kaikki käy vuorotelle kattoo sitä aseen. Ai kauppas jännä! Joo, tää on vähän... Näköjää, et... Joo, tuolla ylhäällä lukee 300 metriä. Sit se on tuo... Tosiaan zoomata tolleen kummallisesti. Alkaa olla taas ryhmäräämä. Levoton. Missä on meidän sieltä leirinuotio nyt muuten? Komentaa leirinuotiot päälle. Niin. Alkaa tulee kylmä. Makkarat jää kylmiksi. No makkaratorstai. Ei tullut makkaroita, kun johto oli kirjaimesti vaan 2 minuuttia down. Missä mun campingit on? Oli hyvä. Siis logistiikan piti tuoda meille. Olla kyllä. Satana ei puolta. Tuokaa camping peruta. Mitä se granaatti oli? Etikö se koko granaatti? Ilmeisesti. Juhan auto. Ainahan ne lentää. Komet oli kyllä savut tossa noin, kun katsoi yläilmoilta.
Tuliks meillä muillakin kuin silloin, kun ne lähti tulemaan sieltä yhdeltä laidolta savuja? No mäkin jotain siis... heitin. Ja et kiveks. Noo. Ja kiveks ulos. Saunaa, joka on toivottavasti lämmin. No. Tässä on, no, kyllä se varmaan, jos sä pistit sen silloin 2 tuntia sitten, niin kyllä on saunassa vikaa, jos ei ole lämmin. Ei, ajasti. Kato. Aa, tiedä, niin, miten se toimii. Niin, niin. Mä jotenkin ajattelin sen hassusti. Mut joo. Mitä opimme? Kirjoita notepädi ylös, että mikä oli tämän antoin. Koska sitä ei enää muista tunnin jälkeen tarkalleen, että mitäs meidän piti täällä tehäkään. Tai karttaa. Karttaa kannattaa hyödyntää. Joo, se olisi kyllä ollut kans. Niin. Mä voisin kans sitten tietysti laittaa sillä niin kuin editointivaiheessa niin kuin niitä objektiiveja sinne, mutta mä ajattelen enemmän sillä että se jää sitten... Ryhmä voi kirjata ylös niitä. Sehän on se joku, mikäli ja mistä pystyy niitä noteja katsomaan. Millainen situation missionissa on jotain. Niin mun mielestä se niinku itse laittaa niinku sillä lailla pelaajana mitään, että se pitäisi sitten editointivaiheessa niin laittaa. Ei pelaajana sitten editoisi. Juu. Mielestäni se toimii paremmin sillä lailla, että sitten niinku on jotain muutakin kuin pelkästään sitten vaan sitä räiskimistä ja menee paikkaan A ja B. Tai muutakin toimintaa sitten. Joo. Tämmös mietiskellyt. Joo. Yksi on juu, niin kuin, että sinne mappi pistää sinne sautti mapin ulkopuolelta ja pistelee niin kuin, ylös tavaraa. Niin, niin, tässä missionissa äskikin pääsi jopa ampumaan. Vuha. Enemmän kuin puolen lippaallista. Joo. Niin, ammun. Mä just mietin, että mä kerran latasin ja kyllä mä ainakin 3 kertaa painan ampumista. Ja kyllä mä... Mutta mä tästä oma ääneen totesin kyllä jälkipäätä, että meni kyllä se perus kun liidaat, niin että sä vaan juokset vaan kiikari kädessä puolet ajasta ja kaitset muita. Se on tehokkain tapa johtaa. Se on. Näin, hyvä puukin. Sitten ensi kerralla joku muu voi ottaa. Mä en tiedä, onko sieltä nyt sienelt tulos sit seuraavaksi, ehtiikö se heittää missä. Sä ainakin jotain tehnyt. Sitten vaihtelee vähän sitä leaderispottiin. Ei tarvi aina olla sitten yhden mieroimassa. Mäkin rupesin sitä Afganistanin touhua nyt vihdoin ja viimein, niin kun oikein karttaan saakka tekemään. Mulla on kans tuossa siihen noin kylmän sodan delsuun hissukseen. Pasmottelen sitä päässä, niin sitä ideaa. Mä kävin vähän tutustu siihen mappiin. Siitä, mikä sen olikaan se Global Mobilization. Joo, just se. Sitten siellä ei tule olemaan kaikilla semmoista pientä handheld radiota. Oi. Oi, oi, oi. Kiu, mission failed. Katsoin lämmöllä, että siellä oli vittu polkupyöjiä, niin niitä nyt ainakin tulee sitten. Mä haluan sen lasten ainakin. Ui, ui. Mä haluan vittu polkupyöjä. Polkupyörä marssi koko mappi ympäri. Joo, mä... Älä anna ehdotuksia mulle, etski. Polkupyörä seis. Mitä suksimodi? Tuolla workshopissa. Polkupyörä kessimies. Joo, en tiedä. Mä tiedän, että tuossa OFP1, tämä Suomi, Finnish Defense Forces, niin siinä oli sukse. Ne oli kyllä vitun kankee, mutta kyllä ne toimi. Kai se teepäs ja se teepäin. Voidaan me tehdä silleen, että kai sinne pystyy tekemään silleen, että pyörään saa niinku kuskin normaalisti polkemaan. Sitten taakse saa terakalle äijän kessin kanssa tai jonkun RPG:n. Taktinen pyörä. Ja pitäähän tangolle tulla kanssa jonkun istumaan. Siihen joku KK-mies. Niin, niin joo, joo. BKM-mies, joo. Ei sikäli, että teknologisesti tuo olisi kyllä ihan mahdollista. Taktikuuli modulaarinen pyörä. Niin. Oikein vitu taktikuuli, juu, kyllä tosiaan joku... Taktikuuli modulaarinen helkama. Toi idea tarvii myydä Yhdysvaltain armeijalla, kun ne haluaa kaikkea niinku... PV:lle vaan. Ei, se on Suomi Exclusive. No... Joo. Tai olisiko porukalla halukkuutta vielä pelata? Kyllä. Reissu, niin... On kyllä.